Tervetuloa kuuntelemaan ja jotain viikon toista webinaaria KOTEK-hanke eli koulujen tekijänoikeudet kuntoon. Hanke on koonnut ja jotain viikolle kerran päivässä julkaistavaan webinaariin ihmisiä kertomaan Creative Commons lisensseistä ja avoimesta jakamisesta. Ja tässä tällä kertaa minä, Anne Rongas, muistelemassa vähän vanhoja sitä, että miten opehommissa itse kohtasin niin Creative Commonsin ja miksi olen ylipäätänsä ryhtynyt jakamaan aineistoja verkkoon. Olen aloittanut opettajana vuonna 2001 elokuussa ja vaihtanut keskellä ikää. Ja omissa opinnoissa kohtasin sen, että miten hirvittävän suuri työ on asiallisen aineiston etsiminen opiskelijaroolissa. Siihen aikaan ei vielä kovinkaan paljon ollut mitään nettiaineistoja. Silloin kun mä aloitin opiskelemaan 2007 itse, niin en osannut vielä käyttää edes internettiä enkä sähköpostia, että niitäkin opettelin vasta hyvin myöhäisessä vaiheessa, vaikka tietokoneita olin kyllä jo käyttänyt. Ja sitten tosiaan 2002 tammikuusta lähdin sitten viemään omia oppisisältöjä verkkoon. Sen takia, että ensinnäkin mun työmatka oli 60 kilometriä. Jos mä unohdin jotain kotiin, se oli siellä. Ja opetin sekä päivälukiossa päivällä että aikuislukiossa illalla. Ja mulle oli itselleni aika iso hyöty siitä, että aineistoni olivat saatavilla. Mutta tuohon jakamiseen liittyi hyvin paljon muutakin. Mä olin nähnyt enoni Asko Korpelan työstä. Hän opetti, teki pitkän uran tuolla kauppakorkeakoululla ja oli pioneeri verkon opetuskäytössä. Ja hän oli vienyt kaikenlaisia aineistoja nettiin ja sieltä enon olan takaa olin sitten nähnyt, miten se onnistuu. Ja erittäin vähäisillä koodaustaidoilla, suorastaan Wordin sivuja tallentamalla HTML-sivuiksi, laitoin pystyyn omat ensimmäiset verkkosivut, jotka edelleenkin löytyy tuolta verkosta. Ja sinne mä laitoin silloin jo 2002. Milloin mä rupesin niitä verkkosivuja pitämään, niin periaatteeni opettamisessa, ja mä oon sitä näköjään päivittänyt tonne niin keväällä 2006 alkaen. Ja sinne mä oon laittanut silloin jo tekijänoikeuksista, että mun toive on ollut, että ehkä siitä, mitä laitan verkkoon, voisi olla jollekin jotain iloa. Toivon, että jonain päivänä saan hyviä vihjeitä joltakin tuntemattomalta, jostain kolkasta maailmaa. Yhteinen luovuus voisi toteuttaa rakkainta periaatettani 3H, minä siis vanha 4H-lainen. Oppiminen voi olla halpaa, hauskaa ja hyödyllistä. Ja ihan oikeasti tämä on toteutunut, tämä mun toive. Että opettajan työssä tärkein henkilöstökoulutuksen, täydennyskoulutuksen kanava minulle on ollut netti ja kollegat siellä. Ja mä silloin jo kirjoittelin tuonne myöskin tuosta avoimuudesta. Ihailin Linus Torvaldsia ja avointa lähdekoodia ja sitä, että ihmisten älyä yhdistämällä ja ihmisten luovia tuotoksia yhdistämällä, niin voisi saada aikaan jotain enemmän. Ja mä opettajana koin, että jos mä teen samaa työtä, mitä joku muu on tehnyt, siis semmoista työtä, mitä me voitaisiin jakaa toinen toisillemme, niin se on vähän turhauttavaa käyttää aikaa siihen, vaan että me voitaisiin tehdä erilaista työtä ja yhdistää sitä. Ja niin kuin mä olen kirjoittanut tuohon, että
turhaudun, kun koen tekeväni samaa, mitä sadat muutkin opettajat yksin samaan aikaan tekevät. Opettajuuden yksinäisyys on ikävää. Itsensä kanssa on liian helppo olla samaa mieltä. Ja sit mä olin pienessä aikuislukiossa töissä 4 aineen yksinäinen aineryhmä. Ja sitten vielä mä muistan niin elävästi, kun sen mun luokan takaseinällä oli lukittuja lasikaappeja, jossa oli konkariopettajan vuosikymmenten työn aarteita, joita mä voin sitten vaan katsella sieltä lukittujen lasiovien takaa. Mulla ei ollut pääsyä niihin. Ja mä oon semmoinen seinän edessä innostuva ihminen ollut. Ja jotenkin niin kuin tämä ideologia oli se moottori, miksi ryhdyin jakamaan. Ei ne kovin kummosia ollut ne mun ensimmäiset jutut tuolla verkossa. Opiskelijatkin sanoivat, että vois nämä nyt ehkä vähän olla kivemman näköisiä vaikka. Ja se sai sitten yrittämään. Kesällä 2004 mä löysin blogit. Silloin vielä mulla ei ollut tietoa Creative Commons-lisensseistä. Creative Commons on syntynyt 2001 ja Suomeen suomennos on tehty just silloin 2004, kun itsekin sitten aloin enemmän löytämään verkosta opettamisen ulottuvuuksia, muun muassa blogit. Mutta tosiaan niin mä löysin sitten tuolta internetin Wayback Machinein avulla niin todistusaineistoa siitä, että kun mä oon alkanut opeblogia pitämään 2006, mulla oli sitä ennen tosiaan sieltä 2004 kesältä alkaen erilaisia blogeja. Mutta tää on semmoinen opeblogi.blogspot.com tai .fi, joka edelleenkin on elossa. Tosiaan ensimmäinen todiste siitä, että mulla on ollut CC-lisenssit käytössä, on lokakuun 27. päivä vuonna 2006. Eli silloin olen laittanut joskus niillä main, en tiedä, kun toi on ihan eka, internet-arkiston tallenne mun blogista, niin en tiedä milloin mä oon sen laittanut. Ei ole mitään muistikuvaa enää tuolta yli 10 vuoden aikaisista jutuista. Ja siihen aikaan tosiaan niin ei ollut vielä mitään Facebookia, missä vaihdetaan ajatuksia. Ei ollut edes sitä edeltäviä juttuja. Twitterinkin mä oon kirjautunut joskus 2007 alussa. Flickr-kuvanjakopalvelu on varmaan tosi aikainen, mutta sielläkään ei niin kuin ollut mitään ajatusten vaihtoa. Ja noihin aikoihin oli vain muutamia blogeja. Sen takia mä rupesin tuota OPE-blogia pitämään oikeastaan sitä edeltäviäkin, koska se oli tapa oppia. Oikeastaan se syntyi etäesitelmäksi Tampereelle yhteen tilaisuuteen, johon en päässyt paikan päälle. Tekijänoikeudet oli sillä lailla jo niin kuin puhututtaneet, että mullakin kollegat kysyi, kun mä olin sitten tosiaan sieltä 2002 alkaen laittanut verkkoon mun oppisisältöjä ja ruvennut pitämään omaa kotisivua. Silloin ei ollut vielä sähköistä oppimisympäristöäkään koululla tai sitten alkoi tulla niin kuin ensimmäisiä kokeiluja, niin oli kollegoilla huoli, että jos mä nyt jotenkin menetän jotakin. Et multa joku kysyi sitä, että jos niin kun sun näkemästä vaivasta sitten joku hyötyy ja laiskemmin pääsee tekemään. Niin paljon kuin mä oon laittanut tuonne nettiin aineistoja, niin mä en niin kun ihmeellisinä pidä niitä, että jotenkin niin kun kantaisin huolta siitä, että teen ilmastotyötä jonkun muun hyväksi, koska mä oon saanut aina takaisinpäin. Ja tässä varmaan niin kuin omalla polulla on ollut tosiaan se Enon esimerkki ja sitten se mun
tausta maanviljelijänä ja tämmöisenä niin kuin yrittäjä perheen ihmisenä. Niin kuin tämmöisellä inhimillisellä energialla, jos saadaan jotain aikaan. Ja jos ei siinä ole tosiaan niin kuin jotain uniikkia taloudellista hyötyä, niin miksi en jakaisi, koska jakamalla voin saada enemmän. Ja mä kirjoitin tuota blogi-ideologiaa tuonne OPE-blogiin kesällä 2006. Silloin olin tuolla vanhempien mökillä meren rannalla sieltä, mistä Suomen maaraja alkaa siellä Venäjälle päin katselin ja mietiskelin asioita. Kirjoitin muun muassa tällaista, että monet ovat huolissaan tekijän oikeuksista ja plagionin vaaroista. Julkaisipa missä tahansa, tekijällä on aina tekijän oikeudet. Plagionin vaara on tietysti pieni, jos tallentaa mappinsa lasikaappiin lukkojen taa, mutta ei silloin voita jakamisen iloa ja muilta oppimisen mahdollisuutta. Jokainen pienikin palaute blogissa vie haparoivia ajatuksia eteenpäin. Samoin se, että näkee itse omia ajatuksiaan. Tekijän oikeuksista voi huolehtia myös verkossa. Tässäkin blogissa on Creative Commons-lisenssi sivupalkissa. Toki tekijänoikeus on vakava asia ja jokainen ottaa siihen omalla toiminnallaan kantaa. Ei kenenkään ole pakko jakaa avoimesti muille. Sitten suosittelin, olin siihen aikaan seurannut sitten tuommoista tekijänoikeusblogia. Jaakko Kuivalahti, sitä ei enää näkynyt olevan olemassakaan. Ja mä itse koin, että jakamalla syntyy ystävällisyyttä ja yhteistä älyä ja innostusta ja iloa. Siihen aikaan sosiaalinen media, joka oli orastava, oli vähän toisenlainen kuin tämän päivän sosiaalinen media, jossa myöskin hyvin kylmästi haukutaan toinen toisia. Jopa niin kuin opettajatkin, vaikka ovat hyvin proaktiivisia keskenään Facebookin erilaisissa ryhmissä, niin aika tiukasti kommentoivat toisilleen asioista. Enkä yhtään ihmettele sitä, että jos joku sitten voi tuntea jakamisen myöskin jollakin lailla pelottavana ajatuksena, että joku tulee ja kommentoi, ja varsinkin sitten, jos kommentoi ilkeästi ja kärkevästi. Mutta hyvin paljon edelleenkin sosiaaliseen mediaan liittyy tuota ystävällisyyttä ja yhdessä tekemisen meininkiä, yhteistuottamista. Ja soisin, että sitä mentaliteettia myöskin ylläpidettäisiin. Se on eräs myöskin tämän jaa jotain viikon pontimia. Ai niin, tuolta muuten myöskin tämä ekologisuuden ajatus on mulla ollut ihan kaiken aikaa mukana jakamisessa. Siinä ensinnäkin tietysti se on ekologista sillä lailla, että jos me ihmiset vähäistä aikaamme voisimme yhdistää sillä lailla fiksusti, että kaikkien ei tarvitse käyttää samaan asiaan sitä energiaansa, vaan että voitaisiin ainakin jotain asioita yhdistellä. Niin myöskin sitten se, että viemällä asioita verkkoon, niin myöskin saatetaan sitten ihmisten saataville, tavoitettaviin sellaisia sisältöjä, jotka voi auttaa ihmisiä sitten eteenpäin ja oppimaan asioita. Niin kuin mä kerroin niistä omista opiskelukokemuksista, että oli ihan valtava työ saada sitä opiskeluaineistoa. Sitä ei tänä päivänä osaa kuvitellakaan ja kuitenkin elettiin 1990-luvun loppupuolta silloin, kun mä opiskelin yliopistossa. Et kyllähän ollaan niinku tosi paljon menty eteenpäin. Creative Commons-hakuja pongasin ensimmäisenä niinku laittaneeni muistiinpanon vuonna 2008 heinäkuussa. Mulla on nuo kesät ollut aina opiskeluaikaa, kun keskellä ikää on opiskellut, niin monia asioita aina sadepäivänä tullut opittua.
kesäisin. Ja silloin löysin sen, että Firefox-selaimessa olikin Creative Commons-haku, ja laitoin siitä sitten muistiinpanon tuonne. Ja yhä edelleenkin opetan ja opastan ja vinkkaan Creative Commons-hakua. Nythän se löytyy sieltä Creative Commons esimerkiksi Suomen sivustoilta tai sitten creativecommons.com-sivustolta löytyy hakukone Search. Se on juuri nytten vielä vähän uusiutumassa. Siellä on beta-versio käytettävissä. Vaikka jos joku teistä hosteista ehtii käydä laittamassa tuohon chattiin, niin Creative Commons hakukoneen linkin. Ja tosiaan sieltä pääsee hakemaan kuvia, musiikkia, videoita, erityyppisiä aineistoja. Ja myöskin sitten löytyy Googlen tarkennetusta hausta, niin nämä käyttöehdot voi sekä kuvahakuja että muita sisältöhakuja tehdä niin, että rajaa sen haun sitten noiden Creative Commons-lisenssien mukaisesti. Ja sit tosiaan niin, se, että jos vaikka omiin tuotoksiin tarvii sellaista, mitä pystyy muuntelemaan, niin ne on äärimmäisen käteviä nämä Creative Commons-lisenssit. Tunnettavuus on jo ihan hirveän paljon lisääntynyt koulumaailmassakin näistä ja myöskin oppilaiden kohdalla, mutta varsinkin siellä oppilasosastolla on vielä tekemistä, että nämä Creative Commons-lisenssit tulee tutuksi. Ja se on kuitenkin aika helppo oppia. Olen testannut nelosluokkalaisen Uhrin kanssa, kun minulla on tuo pojanpoika semmoinen, jolla voi aina testata näitä nettiasioita, että miten nuoriso ottaa vastaan, niin kyllä niin kuin jo alakoululainen oppii hakemaan Creative Commons-haun kautta aineistoja. Itse olen käyttänyt ihan systemaattisesti sitten Creative Commons-lisenssiä CC by SA. Eli nimi mainittava ja share alike, että jos muuntelet, niin jaa sitten samalla tavalla lisenssoituna. Se on riittävän rajaava mun mielestä ja esimerkiksi Tarmo Toikkanenkin tämän alan guru Suomessa niin opetuskäyttöön hyvin lämpimästi suosittelee tätä lisenssiä, koska se kuitenkin antaa tekijälle niin hyvin paljon oikeutta, niin kuin jättää sitä oikeutta tekijälle niin kuin riittävän paljon. Ja sitten tosiaan, jos tuntuu siltä, että jokin on niin hyödyllinen, en mä esimerkiksi ihan kaikkia itse raapustelemiani kuvia taikka nappailemiani valokuviakaan laita avoimeen verkkoon jakoon, enkä lisenssoi niitä. Mutta pääasiassa ne aineistot, mitä opetus- ja koulutuskäyttöön olen tehnyt, olen jakanut tällä. Kokeilin tuossa äsken Google-hakua, nyt jos laitan sinne oman nimi ja CC by SA, niin yli 10 000 tulosta löytyi. Sillä lailla noita mun aineistoja. Ensimmäistä kertaa diaesityksessä olen käyttänyt tuota CC-lisenssiä joulukuussa 2009. Että vaikka olen sitten sinne blogin kupeeseen laittanut jo muutamia vuosia aikaisemmin, niin sitten näitä diaesityksiä, niin en ollut vielä lisenssoinut aikaisemmin. Ja noihin aikoihin olin silloin vielä Kotkan aikuislukiossa töissä, mutta myöskin vinkkiverkkohankkeen kautta ensimmäisessä avohankkeessa. Ja siellä avohankkeessa tehtiin kovasti työtä sen puolesta, että myöskin sitten julkisrahoitteisesti tuotettuja sisältöjä voitaisiin CC-lisenssoida. Ja tuon esityksen olin pitänyt e-oppimiskeskuksen neuvottelukunnan
tapaamisessa 11. joulukuuta 2009 ja sen jälkeen kaikissa mun diaesityksissä on ollut tuo lisenssi CC by SA. Sitten tosiaan mä oon käyttänyt blogeja ja vikejä opetuksessa, eli avannut oppisisältöjä 2004 alkaen. Mä oon niistä tehnyt tuommoisen ThingLink-koosteen, jos joku haluaa käydä katselemassa sinne kaukaisimpaan horisonttiin. Olen laittanut niitä varhaisimpia. Ja tuossa on myöskin sellainen kuva, jota en ole itse ottanut, vaan se on Flickr-kuvanjakopalvelusta CC-lisensoitu kuva. Olen tuonne laittanut sitten oikealta puolelta löytyy vikejä, blogeja ja vasemmalta puolelta vikejä. Ja näissä olen käyttänyt myöskin noita CC-lisenssejä aina näissä opetuskäytön blogeissa ja vikeissä. Ihan sen takia, että se mahdollistaa sitten sen, että jos joku haluaa niitä käyttää, niin hän heti tietää. Mä oon saanut tosi paljon vuosien varrella postia opettajilta, jotka on kysyneet, että saako tätä ja tätä aineistoa käyttää. Ja nyt tuon lisenssoinnin etuna on se, että jos joku haluaa esittää vaikka jotain, jos siellä mun tekemissä aineistoissa on nyt jotain sen laatuista kelvollista, että haluaisi sitä vaikka omille oppilaille näyttää, niin se lisenssi heti kertoo, että miten sitä aineistoa saa käyttää. Ja sitten tosiaan mä mainitsin tuossa jo ton Creative Commons lisenssoinnin ja julkisrahoituksen. Ja tosiaan niin siellä 2009 vuoden aikana niin käytiin hyvin paljonkin rahoittajan kanssa keskustelua siitä, että salliiko nämä rahoitusehdot nyt tämän, että jaetaan avoimeksi. Ja niin kuin periaate nimenomaan oli täysin yhtäläinen, mutta sitten kuitenkin niissä rahoitusehdoissa sanottiin, että kaikki julkisilla rahoitusmuodolla tuotetut aineistot jää rahoittajan, niin kuin ne taloudelliset tekijänoikeudet jää rahoittajalle. Meillä oli onneksi tuolla hankekonsortiossa niin alan ainutlaatuisia asiantuntijoita Tarmo Toikkonen ja Elias Aarnio, jotka jaksoivat tätä keskustelua käydä. Ja on todella loistavaa, että tänä päivänä, kun julkisella rahalla tuotetaan jotain aineistoa, oli se sitten opetus- ja kulttuuriministeriön, opetushallituksen tai Euroopan sosiaalirahaston tai muiden EU-organisaatioiden rahoittamaa, niin siellä tänä päivänä jo toivotaan ihan suorasanaisesti, että käytetään näitä Creative Commons-lisenssejä ja niiden avulla sitten hankkeiden tuottamaa aineistoa levitetään ja jaetaan. Avohankkeiden aikana me tuotettiin hyvin paljon sitten tämmöisiä diapaketteja, tuommoista työkalupakkia avokakkosen aikana, jolla sitten pyrittiin opastamaan erilaisten verkon avointen hyödyllisten palveluiden äärelle opettajia ja kouluväkeä oppimisen kanssa tekemisissä olevia. Ja siihen aikaan avattiin myöskin noita diaesityksiä sillä tavalla, että osallistujat pääsi myöskin muokkaamaan niitä. Kovin usein sitä ei tapahtunut, että osallistujat olisi muokannut, mutta esimerkiksi itse olen useamman kerran ennen jotain koulutusta laittanut semmoisen siemenen avoimeen verkkoon ja sitten sorsastanut, eli crowdsourcingia, joukkoistamista, talkoistamista käyttäen, saanut siihen osallistujilta myöskin erilaista viisautta tai sitten puheenvuoroja tai äänenpainoja. Ja sen olen kokenut myöskin erittäin hyväksi. Ja sitten tämmöisellä yhteisellä sopimuksella, että tämä laitetaan jakoon CC-lisensseillä,
niin niitä yhdessä myöskin tuntemattomien kanssa tuotettuja sisältöjä on voinut käyttää uudelleen. Miksi jaan? Jaan, koska saan ja opin ja näköjään osaan kirjoittaa väärinkin asioita, tehdä virheitä. Tuonkin pääsee heti korjaamaan, kun tuohon aineistokin pääsee käsiksi. Enkä koe, että tähän mennessä, kun sieltä tammikuusta 2002 alkaen olen jakanut verkkoon ja vähintäänkin sieltä niin lokakuusta 2006 alkaen Creative Commons-lisensseillä olen jakanut aineistoja, niin en ole kokenut koskaan hävinneeni mitään jakamalla, mutta olen kokenut hyvin paljon saaneeni ja oppineeni. Ja tämän tyylisen ajatuksen sitten olen laittanut kuvaksi, jatkon tuonne verkon pilviin, meistä yksittäisistä henkilöistä jokainen laittaa vaikka vain yhden jonkun jutun jakoon muille. Ja kun niitä vain yhden laittajia on 100 tai 1000, niin kaikkien varanto on sitten se 100 tai 1000, taikka 10 000 tai 100 000 tai miljoonia. Niin kuin esimerkiksi Wikimedia Commonsin aineistoja, näitä kuvia, videoita ja ääniä on tänä päivänä, oliko yli 35 miljoonaa, mitä ihmiset on jakaneet. Eli tällainen polku ja tarina mulla kerrottavana siitä, että miten olen käyttänyt Creative Commons-lisenssiä ja miksi olen käyttänyt sitä. Täällä on siellä Mika-linjoilla. Herääkö Mikalla kysymyksiä tai kommentteja? Ja Kaisan kanssakin voidaan vielä jutella näistä asioista. Ja sinä, joka satut katselemaan tätä sitten offlineissa mahdollisesti, niin minut löytää myöskin verkosta, että saa esittää kysymyksiä. Joko nimellä, vaikka sitten Arongas. Twitterissä esimerkiksi olen tuolla Arongas-tunnuksella. Siitä korjatakin. Ja miten sä tykkäät, jos me ajatellaan just tiimiopettajuutta ja tavallaan tiimiopettajuuteen kasvua ja sitten just tätä aineistomateriaalia ja tuotantoa ja sitä hedelmällisyyttä, mikä tavallaan tulee sitten siitä, että kun meidän tarvitsee kaikkea tehdä ihan itse, niin tuleeko sulla jotain tähän asiaan semmoisia vinkkejä tai ajatuksia mieleen, mitä ehkä olisi hyvä nostaa kanssa esiin, jos ajatellaan tätä sektoria? Ja mä toistan vielä sun kysymyksen, kun vähän heikosti kuului, eli toi tiimiopettajuus ja niin kuin siihen liittyen jakaminen, yhdessä tekeminen. Sinälläänhän niin kuin tämä aihepiiri nyt opetuspuolella on jälleen kerran vähän tapetilla, koska taas on työnantajapuoli ottanut esille sitä ajatusta, että jospa niin kuin opetushenkilöstönkin tuottamat sisällöt siirtyisivät työnantajan omaisuudeksi. Nyt eri opetussektoreilla on vähän erilaisia työsopimuksia ja korkea-asteen puolella niin tätä oppisisältöjen tuottamista niin on myöskin työsopimuksellisesti niin ollutkin niin, että osittain siirtyy työnantajan tai kokonaan. Mä tiedän niin ihan tarkkaan niin työnantajan omaisuudeksi. Ja siis teoskynnyksen ylittäviin sisältöihin hän aina kuitenkin se isyysoikeus säilyy ihmisillä itsellään. Opettaja, siis toi OAJ kommentoi nytkin tähän keskusteluun sillä lailla, mä vastaan vähän kaukaa Kaisa, mutta älä hermostu. Kommentoin sillä lailla, että opettaja ei niin kuin
lähtökohtaisesti ole palkattu tekemään sisältöjä, vaan opettamaan. Tämä on aika ongelmallinen tämä keskustelu kaiken kaikkiaan, että jos mennään siihen, että joo, sä oot opettajana jossakin, teet digitaalisia sisältöjä, niiden tekijänoikeudet siirtyy työnantajalle. Monessa oppiaineessa ja monella alalla tieto uusiutuu tänä päivänä semmoisella vauhdilla, että monet aineistot vanhenee hyvin nopeasti. Sitten osa meidän opettajien tuottamista jäsennyksistä, niistä hienoista PowerPoint-kalvoista, ei edes ylitä teoskynnystä. Joku toinen saman aineen opettaja tekisi suurin piirtein samanlaiset kalvot samasta asiasta. Herkulliseksi tämä asia tulee sitten, tämä jakaminen ja digitaalisten sisältöjen tuottaminen, kun tosiaan niin päästään ihan oikeasti myöskin vähentämään toinen toistemme työtaakkaa. Ja minusta niin kuin sen sijaan, että mentäisiin tämmöiseen johonkin niin kuin aika pakkohallintosysteemiin, niin pitäisi nimenomaan viedä sitä työn kehittämistä opetuspuolella siihen suuntaan, että nimenomaan rohkaistaan jakamaan ja yhdistämään erilaista osaamista. Ja aito tiimityöhän on nimenomaan sitä, että kaikkien ei tarvitsekaan hallita samoja asioita. Mä oon hyvin ihailen seurannut kiltakoulujen toimintamallia. Tällä viikolla perjantaina Jari Välkkynen tulee kertomaan omasta suhteestaan Creative Commons-lisensseihin ja jakamiseen. He on rakentaneet sitä kiltakoulumallia per kilta sillä ajatuksella, että mukana on erilaisia osaajia. Ja yksi opettaja voi opettaa yhden asian ja toinen, ja niitä voidaan yhdistää niitä osaamisia. Jos he ei ole samassa työpisteessä, vaan on eri oppilaitoksissa, niin verkkovälitteisesti ja aineistoja jakamalla he voi säästää kumpikin toinen toistensa työtaakkaa. Ja minusta tämä on niin kuin sillä laillakin niin jotenkin aika vakava asia, että jos meidän hallintopuolella ei nähdä tätä, tätä digitaalisuuden hyötyä, niin kuin avaamisen, yhteistyön, tiimiyden, pariopettajuuden tai tämmöisen kautta, vaan nähdään se tämmöisenä niin kuin, kaupallisten sisältöjen hyvin kapeasta näkökulmasta, kun ihan oikeasti näitä opettajien tuottamia aineistoja niin joutuu ihan hirvittävästi työstämään, jos näistä jotain kaupallista niin kuin tuloa haluaa saada. Se, että nyt vaikka tämä diapaketti, minkä tähän tein, että joku muu saisi siitä taloudellista hyötyä itselleen, niin en mä osaa kuvitella, että millähän ilveellä. No ehkä joku voisi painaa jotain tarroja vaikka tuosta kuvasta, mutta eihän tuommoisia tarroja kukaan osta. Jotenkin vähän suhteellisuuden tajua ja myöskin kokonaisuuden ymmärtämistä ja katsetta tulevaisuuteen toivoisin tässä keskustelussa. Pitäisiköhän kirjoittaa johonkin kannanotto tämän asian puolesta. Miten se sitten, näin vähän punaista, kun tosiaan tuli se kommentti äsken, että mä voisin sen tuot käydä etsimässäkin. Niin, kysy vaan. Tuossa paljon eilen me puhuttiin Toivasen Teron kanssa oikeastaan tästä filosofisesta lähtökulmasta, ja Terolla oli niin kuin myöskin sitten tähän kestävään kehitykseen ja näihin asioihin. Hänellä oli niin kuin näkökantoja. Sulla niin kuin noussut tämän tyyppiset asiat esiin? Tai siis tämä jakamisen kulttuuri on tämmöinen niin kuin filosofinen olin hakemassa näkökulma, ehkä enemmän siellä kestävän kehityksen artikkelia tuolta, että niin kuin tekijänoikeudet ja...
Joo, mä tuossa esityksessäkin otin mukaan sitä ekologista näkökulmaa, että ensinnäkin justiin se, että silloin kun pystytään digitaalisesti jakelemaan aineistoja, niin siellä tulee hyvin paljon, niin kun, opiskelija joutuu matkustamaan paljon vähemmän etsiessään sitä aineistoa, jakelukustannukset on huokeammat, sen aineiston varastointiin menevät kustannukset on vähäisempiä, käytetty työaika, joka sekin on sitten sitä inhimillistä kestävyyttä, niin kuin omaa työaikaansa voi käyttää jotenkin niin kuin hyödyllisemmin. Ja sitten korostaisin justi sitä, mitä mä kerroin siitä ystävällisyydestä, että tämmöinen niin kuin sosiaalinen kestävyys tulee myöskin siitä, että me niin kuin kannustetaan toinen toisiamme ja jaetaan, tehdään yhdessä, luodaan yhdessä. Ja se on erittäin merkittävä silloin, kun me ajatellaan, että minkälaisessa yhteiskunnassa me nyt eletään, jossa niin kuin tämmöiset aika kylmät ja kovat arvot lisääntyy. Ja sen takia niin kuin, jotenkin tämän sosiaalisesti kestävän kehityksen näkökulmasta, niin tämmöistä niin kuin auttamista ja yhteistyötä Itsellä näkisin tähän äärimmäisen tärkeäksi meidän juuri nyt ei ihmisten tule toteuttaa. muita kysymyksiä mieleen. Oliko Mikalla jotain siellä vielä kuulolla? Laita toki chattiin, jos mieleen vielä tulee sellaisia kysymyksiä, joissa Anne pitkän linjan konkariopettajana on, voisi auttaa tai vastata tai ehkä siihenkin kysymykseen, että mistä alkaa tai Mika kirjoitat. Tämä on tietysti tämä jakaminen, vähän niin kuin kerroinkin, niin siinä mielessä aina semmoinen henkilökohtainen asia, että tosiaan niin silloin kun ne on omia hengen tuotteita, niihin on aina myöskin se oma henkilökohtainen tunnesuhde. Ja se, että löytyykö verkosta mun laittamaa aineistoa mun nimellä, niin toisia se ei miellytä ja toisia se miellyttää. Oli ihan hauska. Olen hyvin itse niin kuin pyrkinyt aika ammatillisesti käyttämään nettiä, että olen nyt laittanut sinne vähän valokuvia ja piirrellyt ja jotain tämmöistä omaa, niin kuin, omia ajatuksiakin jotain ja jotain vähän semmoisia luovempiakin tuotoksia, mutta ei kovin paljon. Ja musta oli tosi hauska, kun siis, oliko se nyt Cambridgein yliopistosta, yksi tutkija on kehittänyt semmoisen härvelin, joka Facebookin kautta mittaa, että minkälainen tyyppi sä olet. Ja olin 75-prosenttisesti mies sen mittarin mukaan. Eli Facebookiakin on käyttänyt aika lailla silleen, niin kuin ammatillisesti, että enemmän niin kuin asiasisällöt edellä, vaikkakin niin kuin kuitenkin kevyesti. Että minusta tässä jakamisessa on just se hauska, että yhdistyy, niin tavallaan voi sitä omaa pientä luovuutta yhdistää sitten siihen asiatekemiseen ja se tekee työnteostakin keveämpää. Ja se oli mulla itsellä niin kun silloin tosiaan, kun montaa oppiainetta yksinään opetin sillä aikuislukiossa, vaikka päivälukiossa olikin kollegoja, saman aineen opettajia, niin niitä kollegoita löytyi sitten verkon kautta. Että se oli sillä lailla niin kuin tosi tsemppaavaa. Et jakamalla myöskin verkostoidut. Ja toki myöskin sitä mainetta saa, että mä oon 2004 alkaen myöskin kouluttanut vapaa-ajalla opettajia ja opetusalan ihmisiä. Ja niin kuin ei niitä keikkoja olisi tullut ilman sitä, että olin jakanut verkkoon avoimesti omia tuotoksiani.
Mutta joo, varmaan tämä paketti oli tässä. Liittyen tuohon mun loppujuttuun, joka oli tästä julkisrahoitteisuudesta, niin huomenna meillä on Matleena Laakso kertomassa. Hän kuvailee vähän samaan tapaan sitten sitä omaa polkuaan Creative Commons-lisenssien käyttäjänä ja avoimesti jakajana. Ja hän lähtee nimenomaan sitten sieltä hanketoimijuudesta ja kertoo sitten tarinaa siitä, että miten hankkeissa Kiitos Anne tästä. CC-lisenssit ja miten sitten hänen